Adonis Vista täällä ja tervetuloa FC Haksin kanavaan. Tulko kannustamaan meidät, koska muutaman vuoden päästä me ollaan Veikkausliigassa. Älä missä tätä tilaisuutta. Kuten meillä on tänään tässä? Oskar. Onko Oskar, luuletko sen, että sä pystyt pitää hypsiä vastaan 0 peliä? Kyllä mä yritän kaikkeni ja mä teen, meillä on hyvä puolustus. Mä luotan kyllä. Hyviä peliavauksia ja muita. Joo. Tässä Come on, let's get it. Noel, tänään sä oot keskikenttäpelaaja. Kyllä. Tänään hoidat sä miten keskikenttä, mitä sä hoidat keskustan tänään? Katon, että saan paljon palloa ja haen tyhjiin tiloihin ja sitä kautta pystyy heittämään meidän laitureille ja kärille palloa. Tänään Armando, tänään sä oot toppari. Tänään pidät sen autossa maaliin ja sun hakki pitää 0 peli. 0 peli kyllä ja 2 maali tänään. Mitä paikka tänään sä pelaat? Kärki. Okay, sä oot Raminkaan tänään kärki. Luuletko tänään sä pystyt tehdä yhtä paljon maalia kuin Ramin? Mä teen enemmän. Come on! Tänään sait sulle ei oo pelikamoja päälle. Miksi sä olit viime pelissä FC Haksin key playereit? Tänään sulle ei oo pelikamoja päälle. Viime pelissä tokapuolen ajan kohdalla loukkaantuminen. Sääri aukesi, tikit tässä kohtaa, mutta ai vitsi. Ensi peli valmis. Haitte ensi peli, ei mitään, come on. Tänään meillä on Viles tässä. Viles, mitä pelipaikkaa sä pelaat? Left winger. Okei, left winger. Viles, kumman maali tänään sä odotat, että sä teet itselle? No, mä uskon, että 3 ehkä menisi. Rami sanoi, että se tekee yli 3 maalia. Uskot, että se tekee? Kyllä se voisi onnistua jo. Kyllä se vois. Jos mä annan syötä, niin tuo. Sano vaan sun nimi. Mitä mä sanon? Vaan mun nimi? Ei, mikä sun nimi on? Mun Nadir. Hei Nadir, tänään Hakki ja Armando sanoi, että ne pitää 0 peliä maalivahinkaa. Uskos, te pystytte pitää kaikki 0 peliä? Kyllä mä uskon. Se on tavoite joka pelissä, kun me lähdetään, niin tavoite on 0 peli. Kyllä me pidetään. Armando sanoi, että se pystyy myös tehdä 2 maalia. Uskot sä tohon? Siihen mä en kyllä valitettavasti usko. Ai vitsi, en kyllä mäkään usko. Mä teen ihmisistä uhreita tänään, mutta ei haittaa. Koomikko AD Don Dada. Tää näyttää, että me ollaan tuolla hyökkäyspäässä, että kyllä tää hyvältä näyttää nyt. Anna mennä vaan. Minkälainen tulos uskot, että tulee, tai minkälainen tulos tulee olemaan pelin jälkeen tänään? Kyllä mä uskon, että tässä lähdetään pitää 0 peliä ja lähdetään tekemään monta maalia. 5, 6, 7, 8, katsotaan. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Wallahi Ville, että juttu on tehty mulle. Sait, abicim, seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Wallah. Siellä on boksissa kapteeni, Hakki, Jegis, Rami. Ja kapteenit, joo, käy lähellä. Oli kyllä hyvä tilanne, olisi pitänyt tehdä maali. Mut valitettavasti meidän kapteeni pituus ei riitä. Jees, Hakki! Penkipelaajat suuttu, mutta ei haittaa. Hei muuten, maalipörssi, viime vuoden voittaja. Mitä mieltä sä oot, että olet penkillä tänään? No en ollut vaan tänään penkillä koko kauden. En ole päässyt edes 3 ekaa peliä kokoonpanoon ja nyt päästään kokoonpanoon lämmitellään penkkiin, niin aika ihmeellistä tää touhu on, että niinku valmentaja näkee tällaisen tason tällaisena ja pitää kovan miehen penkillä, mutta kaikki omalla tavallaan. Ei, älä lähde vielä. Mulla on pari asiaa sulle. No, eikö sun tuohon sit pitäisi tehdä muutos? Ja eli sit kun puolajalla tai vähän puolajan jälkeen pääset kentälle, niin mitä silloin sun kannattaa tehdä? No siis en ole päässyt vielä tällä kaudella kentälle, mutta sit kun pääsen, niin kyllä nämä jalat laulaa, tiedätkö? Monta maalia lupaat meillä tänään? No, riippuu minuuteista. Jos mä saan yli 15 minuuttia, niin hattu on varma. No niin.
Toivottavasti pidät sanoista kiinni. Kiitos paljon Fedemir. Eli viime vuoden maalipörssivoittaja. Ei, älä sä kokeile mitään. Kuuntele nyt. Abdullahi Jama. Eli Abdullahi Jama on nyt meidän pelaajan, joka valitettavasti nyt sivussa koko kauden. Eli Iljaksen tunnetaan nimeltä Robleus. Minkälainen kuntoutuminen sillä on ollut? No, siinä se. Välipolvi on mennyt ja nyt tässä Haksil varmaan tehdään maali. Vitsi ja me ollaan häviöllä. No ei haittaa, me tiedetään, että peli kääntyy muutenkin meille eduksi. Ei se haittaa. Yksi takaisku, ei tee mitään pahaa, mutta joo, jatketaan siihen mihin me jää. Okei. Täällä on Adon Shifta. Adon Shifta, miten mieltä sä oot FC Haksin joukkueesta? Kun sä näet FC Haksi teki seuraa viime vuonna, ne on päässyt näin pitkälle, ne on tehnyt itsellensä supertiimin. Miten mieltä sä oot? Oikeastaan tosi hyvää mieltä, varsinkin kun on niitä Hakunilasta ja asunut koko ikään siellä, niin välisesti todella ylpeä äijistä ja iloinen, että mä näen näitä vuosi vuodelta, yritän koko ajan mennä ylöspäin. Uskot sä Adon Shifta, jos sus ei tule superammattilaista, sä näkisit itsesi joku päivä tässä joukkueessa? Ihan 100% varma, että en mä ikinä laita nappikset naulaan. Ennen kuin mä oon pelannut kerran FC Haksi-paidan päällä. Toi se logo tässä. Sun vaita. Toi hyvä juttu. Kiitos Adonis. Joo, eikä kato. Hyvä riisto. Jekis lähtee. Se on maali. Kokeile. Se on sisällä. Jees! Kuten mä sanoin. Jekis! Meidän maali tykki tasota pelin. Ja tästä me mennään ohi. Vamos FC Haksi! Askel kerralla. Turvallisia askeleita kohti liigaa. Muistakaa mun sanat. Ei jumalauta. Se on meidän seinä. Siinä se on. Ei tarvi muuta kuin käsi eteen. Jos se käsi tulee eteen, kuka ei pärjää enää. Vie Ossi! Jes Ossi! Siinä se on. Ja se on maali. Joel! Ja se on maali! Ja FC käänti pelin 1-0 häviöstä 2-1! Vamos! Ja maalitekijä Joel Karupää! Eikö se ole Karupää? Sanoinko mä sun nimen? Oi! Ja sieltä tulee meidän yksi tärkeimmistä pelaajista, Ali Orhanli. Oli 6 kuukautta sivussa, mutta nyt se tekee paljon. Vamos Ali! Mut joo. Oletko valmis pelaamaan tänään? Valitettavasti en oo. Ei haittaa, mutta sua tunnetaan yleensä sellaisena pelaajana, että sanoit kaikki logon etensä ja jätät suoraan sanotulla sydämen kentälle, niin mikälainen fiilis on olla toi pelaaja, joka tuo intohimon muille ympärillä oleville myös? No todella hyvät fiilikset, mutta meistä ei ase muuta kuvaa. Puoli aikaa on pelattu, olemme johdolla 4-2. Nyt me katsotaan, mitä pelaajat jutelee keskenään ja katsotaan, minkälainen meininki, minkälaiset mietit niillä on jäänyt tästä ekasta puoliajasta. Salam aleikum. Armando, nyt sä oot ihan ensimmäisenä. Minkälaiset mietit sulla pelistä? Huomasimme pari erittäin hyvää ja tärkeää taklosta tuolla alla päässä, että minkälainen fiilis sulla on jäänyt noista? No, eka puolella kun Metsi pelasi liian huomasta, mutta voi yritä parantaa toisen puolella. No ei haittaa, että se oli sellainen nukkumisvaihe alussa, oltiin häviöllä, mutta käännettiin sen hyvin. Mitä siellä vaatii, että me käännettiin tuloksen? Koska me ollaan parempi, me älytiin, että ne yritetään vaan pistää pallon meidän selän takana. Sitten sen jälkeen me saatiin hyvin peli haltuun. Sitten me lähdettiin pelaa oma peli ja me räkittiin hyvin siinä. No niin, se on erittäin hyvä. Kiitos paljon. Siirrytään nyt vähän tonne päin, tuolla enemmän pelaajia. Coachkin pyytää meitä. Katsotaan, mikä meininki siellä on. Toivottavasti on hyvin puolella. Ihan varmasti on vähän valitusta, mutta ei sillä voi mitään. Ylös vaan seisoo. Tossa ei ole mitään järkeä. Ottakaa se päät persistä pois. Pelatkaa nyt ihan kunnolla. Me ollaan paljon parempia kuin näin. Finishataan peli nopeasti, niin sit se menee vaan simpeliksi. Ylhäällä silloin kun monen otteessa tuli 2 maalia varmaan siitä, että me annetaan niiden vaan antaa niin kuin ihan kun me pelataan amerikkalaiset footit, vittu quarterback passeja vaan sieltä omalla puolella. Menkää iskee vaan kovaa. On se yksi keskikenttä, jos otetaan vaan senkin, ei ne saa mitään. Mikä numero? Jompikumpi keskikentästä ottaa aina. 12 numero. Ihan hyvä pelaaja kyllä. Liikuttakaa palloa. Tää ei ole mikään, että sä koris yhden miehen show. Liikutetaan palloa, liikutetaan niitä. Se on helpompi kuin meille kaikille. Miksi sä videot? Anteeksi. Backi 10.
vaihtoa. Paljon kuin tehdä. No et sä nyt sanonut, mutta hei, siinä oli mietet lyhyesti ja aika tarkasti sanottu. Eli siinä on se duuni, että nyt yritetään tehdä sellaiseksi, että linja varmaan tiputetaan vähän alemmas ja sillä ehkäistään vastojien maalit ja itse mennään tekemään kova duunia ja painetaan siihen hommia ja tehdään maaleja. Nyt me lähdetään tuonne toiselle puolelle, katsotaan mitä meidän fanille kuuluu, minkälainen fiilis niillä on ollut pelistä ja niin edelleen. Woo! Yes, Jolle! Right guy! Assalamu alaikum! Ensimmäisenä meillä on täällä... Ei, älä lähde mua karkuun nyt, veli. Kato, siinä on vielä tuoli mulle täydellisesti, alhamdulillah. Mitkä mietit sulla pelistä? Aika hyvä. Toivottavasti Haksi häviää. Ei mitään. Siis jumalauta, et sä voi nyt noin sanoa mulle. Miksi sä haluat, että Haksi häviää? No, kyllä sana vapauta, mutta ei sillä haittaa. Nyt me käännätä sun mietet toisiin suuntiin. Miksi sä noin sanot? Saanko tietää syyn? Tykkään Haksin paidasta. Sä tykkää Haksin paidasta. Miten siinä on sellaista, mitä sä haluat, että me korjatais? En oo varma. Okei. No, jos me jätetään ne paidat sivuun, kun sä et tykkää niistä, mikälainen meidän pelityyli on? Tykkäätkö siitä? Mä en oo huomannut mitään pelityyliä tuolla. Okei, nyt kaveri on ihan negatiivisen päällä, mutta ei haittaa. No, toi tulos on 4-2 meille, niin mitä mieltä sä siitä oot? Ansaitaanko me olla joholla vai ei? En osaa siitä käsitellä. Unbelievable, you go on the pitch, you play. How you play on the pitch, yes. Master play. Master play, you know? Salva. Sieltä on sieltä ridulla. Ja mä vielä blokkasin sitä. Hei Ridu, mitä fiilikset? Bro, mä en tehnyt sitä maani, Jekis teki bro. Come on, Ridu! Jekis teki ton bro. Älä voi tehdä. Kaikki huutaa.